No niin, tervetuloa mukaan Ihon hyvinvointia huna- ja haavanhoidossa tuotekoulutukseen. Mä olen Lehmussaaren Saana ja toimin Pharmacalla koulutuspäällikkönä ja toimin myös tämän illan sitten tämmöisenä moderaattorina. Ja tosiaan niin tänään meillä on teemana sitten ihon hyvinvointia ja sitten huna- ja haavanhoidossa. Ja meillä on tämmöinen mielenkiintoinen vähän vajaa parituntinen tulossa. Meillä on Orkla Carein koulutusilta, eli Orkla tosiaan tarjoaa teille tämän koulutuksen ja siellä tulee sitten meille tämmöistä tuotekoulutuspuolta ja sitten myös asiantuntijapuheenvuoroja. On jalkavoiteista ja tosiaan lääkinnällisestä hunajan käytöstä ja sitten vielä kuivan ja herkän ihon haasteista. Teillä on käytössä chatti, siellä näkyy siellä ruudun oikeassa reunassa tai se, mistä katsotte, niin siinä vieressä oikealla ja me toivotaan, että esitätte sinne paljon kysymyksiä tänä iltana teemoihin liittyen. Täällä on monta asiantuntijaa paikalla vastaamassa ja voitte sitten kysyä semmoisia asioita, että saatte sitten vielä hyötyä varmasti sinne teidän omaan asiakastyöhön apteekkeihin. Ja tämän päivän esitykset on myös nähtävillä ja ne näkyy sitten taas siinä ruudun alapuolella, niin niitä voitte sitten käydä sieltä lataamassa ja tutustua vielä tarkemmin tämän webinaarin jälkeenkin. Ja voitaisiin ottaa semmoinen pieni harjoituskierros siitä chatin käytöstä, että tulee tutuksi. Sitä voi käyttää joko sekä omalla nimellä tai sitten nimimerkillä, niin kirjoittakaa vaikka sinne, että siellä missä olette, niin paistaako aurinko vai onko pilvistä. Tämä olen Espoossa ja täällä rupesi just paistamaan, niin otetaan semmoinen harjoituskierros. Että chatti varmasti toimii ja näppäimistö myös. Hyvä, mutta mennään pidemmittä puheita itse aiheeseen ja päästetään ensimmäisenä ääneen täältä apteekkikanavan myyntipäällikkö Minna Sivonen Orklalta. Tervetuloa Minna. Kiitos ja hyvää alkuiltaa kaikille ja tervetuloa. Mun nimi on Minna Sivonen, mä toimin myyntipäällikkönä ja apteekkikentän vetäjänä Orkla Carella. Apteekkilaiset olette meille tosi tärkeitä ja arvostettuja yhteistyökumppaneita ja on hienoa, että meillä on tänään mahdollisuus usean asiantuntijan voimin jakaa teidän kanssa tuotetietoa ja vinkkejä niihin arjen asiakastilanteisiin. Ihan muutama sana tähän alkuun yrityksestä. Eli meidän emoyhtiö Orkla Health toimii 60 maassa. 80 tuotemerkin kanssa. Omaa tuotantoa on 4 maassa ja useassa eri tehtaassa. Suomessa toimimme useissa terveyden ja hyvinvoinnin kategorioissa, muun muassa ravintolisien parissa, suunhoidon, haavanhoidon ja aurinkotuotteiden tuotealueilla sekä sitten kasvojen ja vartalonhoidon sekä hiustenhoidon tuotealueilla. Ja apteekeissa olemme näiden 9 brändin kanssa. Ja tänään meillä on mahdollisuus syventyä sitten tarkemmin Salve-Quickiin ja Bio-Oiliin. Ja koko Orkla Carein tiimin puolesta toivotan teidät kaikki tervetulleeksi webinaariin. Hyvä, kiitos Minna. Seuraavana meillä on vuorossa Salve-Quickin uniikin jalkavoiteen monikäyttöisyydestä ja siitä on tulossa puhumaan meille Camilla Holmakivikko ja Jouni Anttila ja Camilla aloittaa, niin ole hyvä Camilla. Kiitoksia, niin sitten lähdetään eteenpäin. Joo, me tehtiin semmoinen työnjako Jouni Anttilan kanssa, että mä puhun ensin tästä tuotteesta ja Jouni kertoo sitten sen jälkeen vinkkejä siitä, että miten sieltä apteekista tämä tuote saadaan nyt sitten kulkeutumaan sinne asiakkaan kassiin. Mutta todellakin puhe on Salve-Quickin Foot Cream jalkavoiteesta, joka on uniikki patentoitu tuote ja me ollaan Salve-Quickillä tehty tutkimusta näihin jalkavaivoihin liittyen ja viimeisin tuore tutkimus on viime vuodelta. Ja se, mikä oikeastaan nyt yllätti näissä tuloksissa viime vuoden osalta oli se, että nämä jalkavaivat yleistyy vaan entistä enemmän. 90 kärsii jalkoihin liittyvistä vaivoista ja oikeastaan rakot ja jalkojen kuivuus ja kaikki siihen kuivuuteen liittyvät on nämä yleisimmät vaivat.
ja ainoastaan 1/10 kertoo, että ei ole minkäänlaisia niin kuin ongelmia jaloissa. Ja tässä näin näkyy vielä niin näitä summia, että minkälaisia erilaisia ongelmia ihmiset kokee jalkojen kanssa ja kuinka yleisiä ne on. Ja kun tässä nyt katsoo näitä lukuja, niin rakot nyt on kaikista yleisimpiä ja niitä tulee yli 50% henkilöistä niin vähintään kerran vuodessa ja enemmänkin. Ja sitten on tietysti ihmiset kärsii näistä kuivista jaloista, halkeilevista kantapäistä, jalkasienestä, kovettumista sekä pahasta hajusta. Ja meillä Salvequickillä niin on tämmöinen monikäyttöinen jalkavoide, joka oikeastaan tarjoaa ratkaisun suurimpaan osaan näistä jalkavaivoista. Tämä Salvequickin jalkavoide on ollut jo useampia vuosia markkinoilla ja se on todellakin patentoitu voide. Siinä on vaikuttavana aineena 1,5 pentaanidioli ja sillä voiteella on just tämmöinen vettä sitova ja mikrobeja torjuva ominaisuus, jonka takia se tekee sitten niistä jaloista äärimmäisen pehmeät ja hoitaa niitä halkeilevia ja kuivia kantapäitä. Me ollaan tutkittu tätä tuotetta monissa eri tutkimuksissa, sillä tämä on luokan 2A lääkinnällinen laite. Ja tutkimukset on osoittanut, että tämä pentaalidioli on jopa vahvempi kosteuttavalta vaikutukseltaan kuin urea. Ureaahan käytetään useissa jalkavoiteissa, kosmeettisissa voiteissa ja tutkimusten mukaan pentaanidioli vie sitten voiton tehokkuudessa tästä ureasta. Myöskin tällä pentaanidiolilla on pienempi ärsytysriski kuin urealla, jotenka tämä on äärimmäisen niin kuin helppokäyttöinen ja myöskin semmoinen niin kuin ei ärsyttävä tuote myöskin herkkäihosille. Mä äsken mainitsin tuosta luokan 2A lääkinnällisestä laitteesta ja mä haluaisin sivuta siitä tällä hetkellä nyt sitten vielä vähän, mitä me tarkoitetaan tällä lääkinnällisellä laitteella ja kosmeettisilla valmisteilla. Markkinoilla on olemassa jalkavoiteita, jotka on saanut tämän CE-merkin, eli lääkinnällisen laitteen arvion, ja sitten on ihan tämmöisiä tavallisia kosmeettisia valmisteita. Ja näillä on huomattavia eroja näillä tuotteilla. Eli se, että saa lääkinnällisen laitteen merkin, eli tämän CE-merkinnän, on osoitus siitä, että se laite täyttää sitä koskevat vaatimukset. Se on tämmöisen riippumattoman ja puolueettoman arviointilaitoksen arvioima. Siinä se laitos on arvioinut tämän tuotteen toimivuuden, se, että se on tarpeeksi tehokas se tuote, se on käyttötarkoitukseen sopiva ja sitten sen täytyy olla myöskin äärimmäisen turvallinen. Kun sitten taas kosmetiikkatuotteissa riittää ainoastaan, että se valmistaja itse ilmoittaa, että tämä tuote on turvallinen. Minkäänlaista tämmöistä auditointia ei tarvita ja myöskään tämmöisiä tutkimuksia ei tarvita. Sitten kun me puhutaan kliinisestä näytöstä, niin lääkinnälliselle laitteelle vaaditaan aina vahvaa kliinistä näyttöä. Se on ihan pakollista riippumatta sen lääkinnällisen laitteen luokasta. Sen arvioinnin voi tehdä se valmistaja itse, mutta sitten jos on valmistajalla halukkuutta, niin hän voi tehdä myös erikseen tutkimuksia näistä lääkinnällisistä laitteista. Ja tämän Salvequickin jalkavoiteen kohdalla niin ollaan tehty useampia tutkimuksia sen tehokkuudesta ja toimivuudesta. Ja senpä takia niin voidaan rintarottingilla sitten todeta, että tuote todellakin niin käy erittäin moneen jalkavaivaan ja on äärimmäisen tehokas ja me ollaan vielä saatu siihen patentti, jotenka tämä on niin kuin turvallinen ja hyvin toimiva tuote. Tässä mä vielä korostaisin tämän lääkinnällisen laitteen ja kosmeettisen valmisteen eroja siinä, että lääkinnällistä laitetta yleensä käytetään terveydenhuollon ammattilaisten toimesta tai sitten potilaiden itsehoitona, niin kuin tässä meidän tuotteen tapauksessa on. Kun sitten taas kosmeettisessa valmisteessa, minkä ei tarvitse läpäistä niin korkeita kriteerejä kuin lääkinnällisen laitteen, niin käytetään pääasiassa näitä kosmeettisia valmisteita henkilökohtaisessa hygieniassa ja kauneudenhoidossa.
Mutta sitten mennään takaisin itse tähän jalkavoiteeseen se on hyvin tärkeää, että kun asiakas tulee ostamaan tätä voidetta, niin miten neuvotaan sitten sen käyttöä. Tämä on 3-vaiheinen prosessi, hyvin yksinkertainen, mutta tosi tärkeää on se, että sitten käytössä noudatetaan näitä ohjeita tarkasti. Ensinnäkin, että jalat täytyy olla puhtaat ja kuivat. Ja sitten 1 pumpullinen molempiin jalkoihin. Vaikka ongelma olisi vain toisessa jalassa, niin molemmat jalat tulee aina hoitaa samanaikaisesti. Ja ainetta tulee käyttää niin paljon, että se hoidettava alue peittyy kokonaan. Ja tätä tulee laittaa jalkoihin 2 kertaa päivässä niin pitkään, että saa niitä toivottuja vaikutuksia. Silloin kun on kyse jostain kovettumista ja kuivista jaloista, niin yleensä tulokset näkyy jo parissa viikossa, mutta sitten kun me puhutaan jalkasienestä, niin silloin suosituksena on, että noin 1-2 kuukautta käytetään yhtäjaksoisesti tätä tuotetta, jotta varmasti voidaan varmistaa, että se sieni saadaan sieltä pois. Sitten tietysti varoituksia siitä, että milloin tätä jalkavoidetta ei tule käyttää. Silloin kun iho on rikki, sulla on avohaavoja, ei saa laittaa. Tämä on tarkoitettu ainoastaan jalkoihin, ei voi muuhun ruumiin osiin käyttää. Ja sitten tietysti, jos on munaisten vajaatoimintaa tai glutaarihappovirtsaisuutta, niin tämä on myöskin silloin poissuljettu tämä käyttö. Ja aina tulisi käyttää vain yhtä jalkasieni tuotetta kerrallaan. Eli silloin kun käytetään Salvequikin tätä jalkavoidetta, niin silloin ei käytetä mitään muita jalkasienen hoitoon tarkoitettuja tuotteita. Ja tärkeää on myöskin muistuttaa sitä asiakasta aina siitä, että täytyy konsultoida terveydenhuollon ammattilaista, jos on diabetes tai verenkierto on heikentynyt tai sitten jalkaongelmat on hyvinkin pitkäkestoisia. Eli tietyssä vaiheessa asiakkaan täytyy ymmärtää kääntyä sitten terveydenhuollon ammattilaisen puoleen. Mutta tässä on oikeastaan kootusti nyt sitten pähkinänkuoressa tämän Salvequicin Foot Rescue-kriimin nämä edut. Eli tämä todellakin on monikäyttöinen, koska se hoitaa näitä halkeilevia kantapäitä, se pehmentää kovettumia, se kosteuttaa kuivaa ihoa, se poistaa pahoja hajuja ja sitten se ehkäisee ja hoitaa jalkasientä. Ja tällä on se tutkittu teho, eli koska tämä on lääkinnällinen laite, niin tämä on käynyt tiukat kriteerit ja seulat tämmöisen puolueettoman ja riippumattoman arviointilaitoksen kautta. Ja tämä on myöskin patentoitu. Ja tämä on äärimmäisen tehokas tuote niin, että tämä ei missään nimessä polta tai aiheuta semmoista kutisevaa tunnetta siihen iholle, niin kuin jotkut muut jalkavoiteet, joissa yleensä sitten urea on vaikuttavana aineena. Tähän lopuksi mä haluaisin vielä sitten näyttää, että mitä materiaalia meillä on tarjolla apteekeille myynnin tueksi. Eli meillä on tämmöinen 2-puolinen infolehtinen tästä tuotteesta, jossa kerrotaan tarkemmin, mihin tätä voi käyttää ja kenelle suositella. Sitten on olemassa halsteri, jos haluaa laittaa sinne hyllyn kulmaan näkyville ja sitten vielä tämmöinen hyllyvippa ja näitä kaikkia materiaaleja voi sitten apteekit tilata tuolta Veloxilta. Mutta siinä pähkinänkuoressa tämä Salvequicin Foot Cream ja nyt mä annan sitten puheenvuoron Jouni Anttilalle, joka asiantuntijana kertoo vielä tarkemmin sitten tästä jalkavoiteesta ja omakohtaisia kokemuksia, että millä lailla tämä siellä apteekissa kannattaa myydä. Otetaan Camilla sillä välin muutama kysymys. Tänne on tullut heti tähän tuoteosioon. Mietin itse asiassa ihan sama asia, mitä yksi kysyjä on kysynyt, että miksi molemmat jalat pitää hoitaa, jos ongelma koskee vain toista jalkaa? Ihan sen takia, että varsinkin kun jalkasieni on kyseessä, niin se on hyvin herkkä tarttumaan, jolloin on äärimmäisen tärkeää, että ne molemmat jalat hoidetaan. Yes. Ettei sitten käy niin, että toinen jalka on terve ja sitten toinen saakin tartunnan. Joo. No sitten kysyttiin, että pitääkö illalla levitetty voide pestä aamulla pois ennen seuraavaa hoitokertaa? Kyllä. Eli puhtaisiin ja kuiviin jalkoihin levitetään voide. Tänne tuli vielä lisäkysymys. Niin, Joo. eli miksi munuaisvaivainen ei voi käyttää
jalkavoidetta? Mä arvasin, että tämä kysymys tulee. Mä tarkistin sen, mutta nyt mä oon unohtanut sen. Voidaanko tehdä sillä lailla, että tuotteessa on jokin ainesosa, joka ei ole hyvä munuaisen vajaatoiminnasta kärsiville, mutta jos haluaa saada tähän tarkemman ja varman vastauksen, niin mä kehotan, että kirjoittaa tuonne meidän apteekin asiakaspalveluun tämän kysymyksen, niin me vastataan siihen sitten kirjallisesti. Hyvä. Kiva. Siinä oli ensimmäiset vastaukset ja kysymykset ja vastaukset ja lisää voi sitten laittaa. Että Camillahan on täällä linjoilla niin myös tästä tuotepuolesta vielä, mutta nyt oli sitten Jounin vuoro. Oikein hyvää iltaa kaikille. Olen Jouni Anttila, farmaseutti ja työnohjaaja, ja kiitos Camillalle edellisestä puheenvuorosta. Yritän keskittyä enemmän siihen perusfarmaseutin työhön, jossa olen sitten kohdannut näitä tarvitsevia, eli Salve Food Rescuen käyttäjiä. Ja mäkin lähden siitä, että tämä patentoitu jalkahoitotuote, niin sillä on merkitystä, ja asiakas on kysynyt, että mitä eroa sillä patentoidulla tuotteella on verrattuna sitten lääkkeeseen, ja palaan siihen kohta. Lääkinnällinen laite ja lääke, sen ero, ja Camilla hienosti toi myöskin tämän kosmeettisen puolen, että millä tavalla se on tutkittu ja millä tavalla se toimii, ja niitäkin kysymyksiä on asiakkailta tullut, että mitä eroa tällä lääkinnällisellä laitteella on niihin muihin voiteisiin, joita ei sitten ole tutkittu sen mukaisesti, eli viranomaiset edellyttää. Mutta tuotteen myynti apteekissa asiakkaalle, niin tämä oli mullekin semmoinen haaste silloin, kun tämä Salve Food Quick tuli meidän apteekkiin, ja siitä tuli kampanja, ja me muiden farmaseuttien teknisten kanssa katsottiin, että saakohan tätä menemään, että tämä on sen verran kallis tuote, ja se kiinnosti minua, että miksi se on sitten hintavampi ja mitä etuja tällä tuotteella on. Mutta miksi kannattaa myydä apteekissa, niin sillä on selkeät argumentit ja aivan perustellut, voi sanoa, että apteekin menestyksen kannalta ja farmaseuttien palkansaannin kannalta. Mutta se olennainen asia, että tämä sitoo vettä, niin tämä kosteuttaa hyvin, ja se on silloin säännöllisesti käytettynä niin erinomainen tuote kokemuksen pohjalta, mitä asiakkaat ovat sitten antaneet palautetta. Ja tämä on yksi sellainen asia, mitä mä olen niin työnohjauksellisesti, olen myöskin terapeutti, niin rohkeasti kysynyt niiltä asiakkailta, että anna palautetta, miten se toimii. Mutta farmaseutin proviisorin työn kuva niin on hyvin paljon kokonaisvaltaisempi kuin aikaisemmin. Eli tämä kaikki muuttuu koko ajan, ja myöskin me farmasistit, niin meidän pitäisi pysyä perässä, muutoksen perässä. Ja vielä tällaisen yhteenvedon, mutta jo äitini sanoi aikoina, että pidä jalkasi kunnossa, niin pysy terveenä. Ja näin se on. Nyt meidän tehtävä on pitää toisten jalat kunnossa, niin me päästään, tai he pääsevät arvostelemaan meidän työn tuloksia. Ja nyt kun meillä on tämmöinen tuote, joka toimii käytännössä asiakaspalautteen mukaan, ja henkilökohtaisestikin olen sitä kokeillut ja käyttänyt, niin uskallan seisoa tuotteen takana. Mutta tämä patentoitu, niin patenttirekisterin hallitus edellyttää myöskin tutkimuksia, ja sitä kautta niin tämä monopoliasema tälle tuotteelle on 20 vuotta ja 42 maassa, niin meillä on erinomainen lähtökohta tälle tuotteelle lähteä sitä viemään niin yksinoikeudella eteenpäin. Ja nämä aineosat niin näkyy tässä alhaalla, mutta tämä 1,5-pentanedioli niin on se vaikuttava aine. Ja en sen enempää siihen mene, mutta tämä lääkinnällinen laite, kosmeettinen tuote ja lääke, ja tämän eroavaisuus, niin kuin sanoin, sitä on kysytty siellä apteekissa, että miten lääke eroaa sitten tästä lääkinnällisestä laitteesta. Ja kosmetiikka on niin pinnallisempaa hyötyä, kosteus
ongelmiin, sen ylläpitämiseen, aurinkosuojat esimerkiksi, mutta sitten tämä lääkinnällinen laite, niin se on suunniteltu erityisesti lääketieteellisten ongelmien ratkaisemiseen. Ja siinä taas viranomainen edellyttää niitä tutkimuksia, ja nyt tässä tuotteessa Salve Quick Food Rescuessa, niin niitä on tehty. Eli meillä on hyvin vahva argumentointi siellä taustalla, takana, sen lisäksi, että me halutaan käytännössä katsoa asiakkaiden kanssa, että miten se toimii ja ottaa sitä palautetta koko ajan vastaan. Eli tutkimusten avulla ihmiskehosotetuista näytteistä niin on saatu sitten tämä patentointi ja lääke vai lääkinnällinen laite, niin tämä on semmoinen kysymys, mikä on tullut vastaan oikeastaan useitakin kertoja. Ja se keskeinen ero lääkkeen ja laitteen välillä on se, että lääkkeellä on se farmakologinen, metabolinen tai immunologinen vaikutus ihmisten elimistöön. Ja lääkinnällisellä laitteella taas tuollaista vaikutusta ei ole, jolloin tässä on se etu, että tämä ei mene sinne verenkiertoon samalla tavalla kuin se lääke, eikä myöskään sitten eliminoidu sieltä elimistöstä, kuten normaalisti lääkkeet maksan munuaisten ihon kautta. Niin tässä on tietty turvallisuus olemassa paljon selkeämpi tässä lääkinnällisessä laitteessa, ja tämä on tietysti hyvä asia, että kun saadaan kohdennetusti hoidettua sitä aluetta, että muu elimistö ei rasitu, niin se on aina parempi. No, tuotteen myynti apteekissa, niin kyllä se sieltä lähti, että olennaisimpia asiakkaita, mitä kohtasin, niin kokemukseni mukaan ikääntyville omaisille. Ja tämä ikääntyville omaisille tarkoitti sitä, että huolestuneet lapset, keski-ikäiset naiset, niin tulivat hakemaan jotakin hyvää voidetta äidilleen, isälleen, joka saattoi olla jo vuodepotilaana, mutta jonka jalat oli huonossa kunnossa, kun ne hoitajat kirkiä hoitaa niitä jalkoja tai voidella niitä jalkoja, niin siitä tämä huolen aihe. Ja tämä oli aika yleinen minusta niin kuin asiakaskunta, joka tuli hakemaan sitten jotakin hyvää. Ja kyllä me tiedetään, että miten halutaan pitää huolta omaisista, niin jotakin hyvää, niin kyllä ne parasta halus. Ja silloin ne myöskin halusi ottaa tämän Salve Quick Food Rescuen ja lähteä sitä kokeilemaan ja taas kerran palautetta. No, toinen on sitten nuoret, eli potentiaalinen asiakaskunta oli nämä nuoret ja salitreenaajat, uimarit, niin sen pohjalta, että oli, voi sanoa, että useita henkilöitä, jotka haki jotakin, että se jalkasieni, niin jos eivät hoitaneet jalkasientä tai sen takia tulleet, niin sitten, että ehkäistään sitä jalkasientä ja voiteiden käyttö kasvoille, koko iholle ja jaloille, niin kyllä ne mielellään otti myöskin tätä tuotetta, koska se argumentti ja perustelu oli se, että ne on siellä tiloissa, joissa voisi jalkasieni tarttua, niin tämä ennaltaehkäisee sen. Mä laitoin tähän sitten vähän puoli huumorilla Riihimäen varuskunnan tuleva NATO-operaatio, että suomalainen sotilas ei pelkää oikeastaan toisia sotilaita tai vastustajia, mutta se mitä suomalainen sotilas pelkää on siellä rykmentistä tarttuva jalkasieni. Ja tässä on kokemusta, että oli vähän niin kuin ruton olisi joku saanut, kun sillä oli jalkasieni ja kaikki kartto sitä. Eli ennaltaehkäisyyn, niin siinä on yksi hyvä kohderyhmä. No, ihan tämmöinen käytännön kokemus sitten, että asiakas tuli luokseni, tuli tietysti useampiakin, mutta jalkahoito on jotakin hyvää. Ja mun kysymys sitten oli se, että mitä olet käyttänyt aikaisemmin? No, en mitään. Ja ei se oikeastaan tullut hänelle, vaan äidille, isälle, miehelle, pojalle, sukulaiselle. Ja kun mä aloin kertomaan sitten tästä tuotteesta, kun kysyin, että jotain hyvää, niin mä tietysti halusin tarjota heti parasta. Ja siinä kävi sillä tavalla, että he eivät ainoastaan ostaneet sille äidille sitä, vaan halusi myöskin itselle. Ja se on tietysti hyvä asia sillä tavalla, että kun me ollaan rohkeita tarjoamaan ja kertomaan näitä argumentteja ja myöskin kokeilemaan. Ja silloin, niin kuin Camilla toi esille hyvin, että kun se pitää olla säännöllinen se lääkitys puhtaisiin jalkoihin,
ja riittävän kauan, niin silloin saadaan hyviä tuloksia. Ja nämä kantapään halkeamat, niin kyllä niistä tuli palautetta, kun mä sitä aina pyysin, että kyllä ne on alkaneet parantumaan, ne halkelmat on alkaneet umpeutumaan ja silloin tämä tuote osoitti jo sen käytännön toimivuuden, ei ainoastaan teoreettisesti vaan niin tutkimusten mukaan, niin on samalla linjalla. Mutta niin kuin tässä olikin, että ei avohaavoihin, että silloin täytyy jo mennä lääkärin luokse ja katsoa, että millä tavalla se voidaan se avohaavo hoitaa ja sen jälkeen lähteä hoitamaan niitä kuivia jalkoja. Mutta ihon rikkoutuminen, eli tuo hygienia on yksi tärkeimmistä asioista ja riittävän pitkä käyttö, eli se kuukausi, ja siinä ajassa kyllä tapahtuu sitä muutosta. Ja taas kerran, anna palautetta, niin aina kysytään ja sanotaan sille asiakkaalle. No jalat on karstoittuneet, niin tässä tuli se ongelma monta kertaa vastaan, ihan kun ne oli koppuraiset, ne oli kuivat, ne alkoi jopa haisemaan, niin asiakas ei tiennyt, että mikä se ongelma siellä on. Onko siellä jalkasieni vai onko ne vaan kuivat tai niin päin pois. Niin kyllä tässä oli helppo ja hyvä tarjota sitten tuotetta, joka siis sopii kaikkiin näihin ongelmiin. Eli puhtaus, hygienia, 2 kertaa päivässä aamuin, illoin ja sitten riittävän kauan, niin kyllä tuli palautetta. Tuli palautetta siitä, että kyllä ne on nyt paremmat ja näyttää paremmilta. No sekään ei tietysti mulle riittänyt, mä olen hyvin utelias ja kokeiluhaluinen, niin tietysti mä pyysin näytettä Tuomakselta ja sainkin semmoisen, lähdin itse sitten käyttämään ja kokeilemaan sitä. Ja se mitä voi sanoa tästä tuotteesta, niin kun mä nyt ruiskautan tuossa vähän käden päälle ja tuoksutan tätä, niin tämä on erittäin miellyttävän tuoksunen. Ja sitten se, mitä tämä on, niin tämä leviää erittäin miellyttävästi. On riittävän liukas ja imeytyy riittävän nopeasti. Ja nämä on kaikki semmoisia asioita, että mikä käytännössä vaikuttaa siihen, että se motivaatio sen tuotteen käyttöön niin on hyvä. Ja sitten kun mennään siihen, että niin elinkeinon edellytys on hyväkatteisen käsikauppamyynnin menestys. Ja me tiedetään, että siellä apteekissa reseptilääkkeistä niin ne hinnat on tippunut ihan valtavasti ja katteita on leikattu. Niin meidän on sieltä OTC-puolelta, käsikauppapuolelta löydettävä niitä hyviä tuotteita, jotka toimii, mutta että joista saadaan myös riittävää katetta sinne apteekkiin, että apteekin toiminta pyörii. Salvequick Food Rescue näkyvyys apteekissa, yksi tärkeimmistä asioista. Nyt olen kiertänyt monia apteekkeja ja siellä on sitten siellä jalkahyllyssä niin on niin sanotusti yhdellä naamalla, eli yksi pakkaus näkyy siellä vertailussa muiden kanssa. Niin kun meillä alkoi se kampanja, niin mä laitoin heti 2 naamaa, eli 2 tämmöistä purkkia vierekkäin. Ja sinne kampanjahyllyyn 2 naamaa, eli sinne perushyllyyn ja kampanjahyllyyn, sitten halsterit. Ja mä tilasin 10+10 näitä pakkauksia. Ja mä olin miettinyt niin sen, että nyt kun sitä parasta tarjotaan, niin kyllä se on vähän hintavampi, mutta me hoidetaan sitä ongelmaa niin varman päälle, koska tämä on nimenomaan all-in-one cream, eli monitehoinen moneen ongelmaan, kun se asiakas ei tiennyt, että mikä se ongelma siellä on. No kyllä joskus otti sukan jalasta, kengän jalasta ja sukan jalasta ja sitten näytti mulle, että joo, ton näköinen, niin kun mä totesin, että siinä on ihan selkeästi niin paha jalkasieni, niin silloin mä suosittelin terbinafiilia 1 viikon kuurin, että saadaan se jalkasieni pois sieltä ja sen jälkeen jatkohoitona. Sitten viikon päästä tarkistus, että se on lähtenyt sieltä pois, niin sen jälkeen jatkohoitona ja ennaltaehkäisyyn tätä Salvequick Food Rescuetä. Ja sen jälkeen tietysti toin esille tämän kokonaisvaltaisen hoidon, että jos siellä hyvät kengät niin on altistuneet näille sieni-itiöille, ja nehän tarttuu sieltä sitten uudestaan.
silloin me ollaan semmoista kierteessä tämän ongelman kanssa. Niin sen takia kaksois-, kolmois-, nelosmyynti. Niin se tarkoittaa sitä, että me onnistutaan kokonaisvaltaisesti palvelemaan sitä asiakasta ja asiakastyytyväisyys silloin paranee ja on hyvä. Ja se tarkoittaa sitä, että se asiakas tulee uudestaan. Eli kun sä myyt asiantuntemusta, niin sä myyt myöskin itsesi. Nyt älkää aristelko sitä sanaa myynti, se on pakonomainen asia, mutta se tarkoittaa meille kokonaisvaltaista asiakaspalvelua. Silloin kun me kokonaisvaltaisesti asiakaspalvellaan heitä, he ovat tyytyväisiä, niin kyllä ne monta kertaa tuli sinne apteekkiin. Ja vaikka niillä ei ollut mitään ostettavaa, niin ne kysyivät, että missä se Jouni on, että mulla olisi palautetta. Sitten ne tuli antamaan sitä palautetta ja sanoi, että tämä toimii. Jolloin totta kai ne tuli uudestaan sinne apteekkiin ja me saatiin tämmöinen asiakassuhde heidän kanssaan, niin silloin ne tuli jonkun muun ongelman kanssa, niin oli helppo lähteä sitten palvelemaan heitä taas kokonaisvaltaisesti sen toisen ongelman kanssa. Ja tässä vielä kertauksena, eli sitoo itsensä vettä ja nestettä, että tuommoinen hyperkeratoosi ja vaikea halkeama, niin myöskin tämmöisiä on saatu hoidettua tällä tuotteella 2 kertaa päivässä ja riittävän pitkä aika kuukaudessa. Kun tapahtuu jo muutosta, niin sitten voi jatkaa sitä hoitoa sen toisenkin kuukauden ja saada sen jalan kokonaan kuntoon. Farmaseutin proviisorin työnkuva, niin vielä lyhyesti sanon tästä, että on siis osata lukea asiakkaan kokonaisvaltaista tarvetta ja meidän tulee oppia arvioimaan ja tulee uskaltaa kysyä ja silloin me tarjotaan ihan oikeaa asiantuntemusta kokonaisvaltaisesti. Ja minulla on tämmöinen sana täällä kuin identifioituneella persoonallisuudella. Niin, kun mä olen terapeutti, niin se tarkoittaa sitä, että mä olen joutunut omakin terapiat käymään, pitkät terapiat, jotta mä olen päässyt opiskelemaan terapeutiksi. Niin siellä mä olen oppinut tuntemaan itseäni, että identiteettiä, minua ja persoonallisuutta. Ja uskallan sitä kautta aina rohkeammin lähestyä sitä asiakasta turvallisesti, en tyrkyttäen enkä millään tavalla niin kuin yli, vaan juuri sopivasti sen asiakkaan tarpeen mukaisesti. Tämä on identifioitunutta persoonan käyttöä asiantuntijana, farmaseuttina apteekissa. Mutta osata persoonallisella tavalla palvella asiakasta loppuun asti, ja mä korostan tämän sanan loppuun asti. Eli kyllä aina sinne täytyy vielä kysyä, että voisiko olla vielä jotakin muuta. Ja sitten jos on joku sesonki, niin flunssalääkkeitä tai sitten aina vitamiineja, niin kyllä se D-vitamiini on kuitenkin sen puolustuskyvyn kulmakivi ihmiselle. Mutta tämä, että kokeili itse, tuoksutin sitä ja lähdin käyttämään. Ja ainoastaan minä ollut tyytyväinen, vaan myöskin vaimo oli tyytyväinen, että hajuhaittoja ei ollut. Tai sitten se oli oikeastaan toisinpäin, että tuoksui vähän paremmalta. Ja kysykää asiakkaalta aina palautetta. Toivokaa asiakkaalta aina palautetta. Ottakaa tämmöinen uusi toimintamalli ja myykää myöskin itsenne. Silloin te seisotte tuotteen takana ja se synnyttää luottamusta. Ja lyhyenä yhteenvetona vielä näitä erittäin olennaisia asioita, eli patentoitu. Ja sitten se oli lääkinnällinen laite, sillä oli etunsa se, että se ei ole lääke. Apteekissa myynti, kun rakennat sillat asiakkaan kanssa, niin saat hänet palaamaan myöskin uudestaan tämän tuotteen kanssa. Minä ainakin sain rakennettua siltoja ja sain erittäin hyvää palautetta. Sitten se on apteekin menestys. Eli silloin kun apteekki menestyy, niin silloin me saadaan myöskin palkkamme. Ja farmaseutin niin henkilön työn kuvaa, että me suostutaan uudistumaan ja sopeutumaan nykyyhteiskuntaan, että kun ei pääse lääkärille eikä sairaanhoitajalle, niin entistä enemmän vastuuta siirtyy sinne apteekkiin ja farmaseutille. Ollaan valmiita ottamaan sitä vastaan. Kiitoksia oikein paljon kuuntelemisesta ja olkaa hyvä, kysykää ja kommentoikaa, mitä mieleen tulee. Kiitos.
Hyvä, kiitos Jouni. Tänne on tullut itse asiassa muutamia kysymyksiä. Voi olla, että Camilla tai Jouni saatte kumpi tahansa vastata näihin. Mutta ensimmäinen kysymys oli, että voiko tuotteesta olla haittaa diabeetikolle? Olen itse diabeetikko ja käytin tuotetta pitkään, että mä tein sen 2 kuukauden hoitojakson. Ei mitään haittaa, päinvastoin. Yes. Sitten kysyttiin, tai että kuin joissain jalkavoiteissahan sanotaan, että ei saa käyttää varpaan väleihin, niin saako tätä laittaa vai hautooko? Vastaako Camilla tuohon, mulla on oma näkemys? Joo, ilman muuta saa laittaa varpaan väleihin, koska siellä se jalkasilsa juuri on. Eli koko alue, koko jalka täytyy peittää, jotta se hoito on tarpeeksi tehokasta. Olen täysin samaa mieltä, että kyllä ehdottomasti siinä varpaan väleihin, että saadaan se sieni kokonaan pois sieltä ja säännöllisesti ja riittävän pitkään. Hyvä. No sitten kysyttiin vielä, että onko jotain rajoitusta, että kuinka pitkään voi käyttää yhtäjaksoisesti? Vastaako Camilla nämä? Suositus on se 1-2 kuukauden kuuri. Ja jos siinä ajassa ei ole tullut tuloksia, niin sitten tulee kyllä kääntyä terveydenhuollon ammattilaisen luokse. Että sitten tarvii järeämpää apua. Yes. Mä tuohon kohtaan vielä sen. Joo, sano vaan. Se on se 1 kuukausi aika kriittinen, että jos siinä kuukaudessa tulee niitä tuloksia, niin sitä voi käyttää sitten vielä sen toisenkin kuukauden niin kuin kuurina, mutta sen jälkeen tietysti tarvittaessa, että kun siellä hallissa käy, niin sen jälkeen rasvata jalat ja sitten jos ne tuntuu kuivalta, niin käyttää tarvittaessa, niin toimii erittäin hyvin myöskin niin. Hyvä, kiitoksia. Sitten katsotaan, tälle erää ei ole lisää kysymyksiä, mutta tosiaan Camillakin ja Jounikin taitaa olla täällä koko illan paikalla, niin jos tulee vielä tähän teemaan liittyen kysymyksiä, niin niitä voi toki vielä tänne laittaa ja vastaillaan sitten niihin myöhemmin. Mutta mennään sitten ohjelmassa eteenpäin ja päästään nyt lääkinnällisen hunajan käyttöön ja sen hyötyihin haavanhoidossa. Ja meillä on siinä ensin asiantuntijapuheenvuoro ja sitten on tuotepuheenvuoro ja asiantuntijapuheenvuoron pitää Elina Salzwedel. Mä oikein harjoittelin tätä nimen lausumista, mutta en tiedä menikö oikein. Ja sitten ja Camilla sitten, eli Camilla Holma-Kivihko, niin pitää sitten siitä sen tuotepuheenvuoron. Mutta päästetään Elina nyt ääneen, niin tervetuloa Elina. Hei ja tervetuloa myös mun puolelta. Mä oon Elina Salzwedel, hyvin lausuttu oli. Ja mä oon sairaanhoitaja ja mulla on ICV-pätevyys Saksasta, eli se on haavahoidon sertifioitu asiantuntijakoulutus, jonka pohjalta mä oon sitten kouluttanut Saksassa yliopiston sairaalassa sairaanhoitajia haavahoidon suhteen. Ja siksi hunaja on minulle hyvin mieluinen ja tuttu aihe, josta voisin puhua varmaan vähän liikaakin. Mutta mennään tästä vähän eteenpäin. Katsotaan siis tänään, että mitä lääkinnällinen hunaja oikeasti on, mistä sitä saa ja miten se valmistetaan, miten se eroaa taloushunajasta ja milloin ja miksi lääkinnällistä hunajaa käytetään tai kannattaa käyttää tai kokeilla haavahoidossa ja sitten ihan käytäntö, että miten se tapahtuu, se toteutus. Ja mitä lääkinnällinen hunaja siis on, niin se on haavahoitoon tarkoitettu hunajapohjainen valmiste, eli voi olla geelimuodossa tai sidosmuodossa, jonka turvallisuus ja tasalaatuisuus on varmistettu aina eräkohtaisesti. Eli sen lääkinnällisen hunajan tarkoitus on tukea haavahoitoa
osana haavahoidon kokonaisuutta tai sen potilaan hoidon kokonaisuutta. Et ei tietenkään mikään geeli tai sidos yksinään korvaa sitä haavan syyn hoitoa, jos kyse on esim. Verenkierto-ongelmista tai painehaavoista tai muista sairauksista, jotka johtaa haavoihin. Mistä lääkinnällistä hunajaa, tai mistä se sai alkunsa ja missä sitä nykyään tehdään? Eli sitä on itse asiassa jo käytetty tosi pitkään antiikista ajoista asti, jo pitkään ennen antibiootteja, mutta sitten se taas nousi vähän silleen tietoisuuteen lääkinnällisen hunajan nimellä tuossa 80-90-luvulla, jolloin siitä tehtiin enemmän tutkimuksia ja todettiin, että miten saisi sen niin kuin standardisoitua ja sen laadun varmistettua niin, että se voisi olla toimiva haavahoitotuote. Ja nykyään se on sille, että sitä hunajaa voi kerätä aika monesta paikasta eri maissa, mutta varsinaisesti lääkinnälliseksi valmisteeksi se tehdään valvotussa tuotannossa, että se voi esimerkiksi olla Alankomaissa, että sinne eri puolilta tulee sitä hunajaa ja sitten tietyssä tehtaassa se vasta niin kuin sekoitetaan ja sieltä tehdään se lääkinnällinen hunaja. Missä sitä sitten kerätään? No ehkä eniten tunnetuin tai semmoinen, mitkä ihmiset niin kuin tunnistaa, on Uudesta-Seelannista manukahunaja. Mutta se on vain yksi hunajalaji, tämä Leptospermum scoparium. Niitä lajeja, sitä Leptospermum-lajeja löytyy myös Australiasta, mutta Uusi-Seelanti on vähän niin kuin tehnyt siitä oman tuotteensa tuolla UMF eli Unique Manuka Factor luokittelulla, jonka luokittelun jälkeen se luokittelu määrittelee niin kuin sitten sen ulosviennin maasta. Ja sitten toi MGO-merkintä on se metyyliglykoksaalin pitoisuus siinä manukahunajassa, ja riippuen kuin korkea se on, niin se saattaa aiheuttaa tiettyjä reaktioita haavassa, mutta se on niinku se Uudessa-Seelannissa se oma. Sitten on Euroopassa erilaisia kukkalähteitä ja toimittajia, ja ne vaihtelee ihan brändin mukaan. Ja se medical grade siinä hunajassa ei tarkoita yhtä tiettyä lajia, että se ei ole vain se manukahunaja tai vain se hunaja Alankomaista, vaan se tarkoittaa sitä standardoitua raaka-ainetta ja sitä prosessia, kun siitä on tehty lääkinnällinen hunaja. Miten siitä sitten tehdään lääkinnällistä hunajaa? No se ensiksi hunajat valitaan ja sitä testataan, se laatu arvioidaan, siihen tarvitaan yleensä tai on 3 kriteeriä. Mikrobiologinen turvallisuus, se niin kutsuttu bioburden, tarkastetaan. Sitten on kemiallinen puhtaus, tutkitaan, eli mahdollisia epäpuhtauksia tai jäämiä, niitä seurataan, ja sitten eräkohtainen tasalaatuisuus, jotta se käyttäytyisi sitten haavassa myös tasalaatuisesti, että siinä ei olisi hirveästi vaihtelua. Miten sitten eroaa lääkinnällinen hunaja taloushunajasta? No, taloushunaja on elintarvike ja se ei ole steriili, ja erät ja kukkalähteet tietenkin vaihtelevat paikasta, mistä sitä hunajaa haetaan, ja se ei todellakaan ole tarkoitettu haavahoitoon. Se on vaan tarkoitettu syömiseen ja ehkä juomiseen. Mutta sitten lääkinnällinen hunaja, siinä tosiaan eräkohtainen laadunvalvonta, se steriloidaan, se paketoidaan steriilisti, ja sitten siitä tehdään erilaisia haavanhoitomuotoja, eli se voi olla tosiaan se geelituubi tai sitten sidoksessa. Ja tässä ihan pienenä nuuttina tuolla alhaalla, että hunaja-allergia niin kuin sille lääkinnälliselle hunajalle on hyvin harvinaista, mutta mahdollista. Yleensä on taustalla joku siitepöly, propolis tai just mehiläisperäisten proteiinien allergia, niin se voi olla
että sitä hunajaa silti sietää, että se allergia ei siihen lääkinnällisessä hunajassa ole. Mutta tietenkin, jos on tunnettu reaktio ihan hunajalle ja mehiläistuotteille, niin silloin sitä ei kannata tietenkään kokeilla. Miksi lääkinnällistä hunajaa sitten käytetään? Lääkinnällisellä hunajalla on älyttömän hyvä osmoottinen vaikutus, että se sitoo nestettä ja auttaa sitä kautta eritteen hallinnassa, mikä on vähän hämäävä, koska se myös ensiksi lisää sitä nestettä haavassa, mutta se on se idea, että se fibrinolyysi ja katteen niin kuin puhdistusvaihe, että se lähtee käyntiin, niin haava tarvitsee kosteutta siihen. Sitten tämän lääkinnällisen hunajan happamuus ja sokeripitoisuus on mikrobeille epäedullinen ympäristö, ja se sokeripitoisuus tekee myös sen nestesidonnan. Sitten se pitää huolta, että pysyy kostea haavaympäristö, mikä tietenkin tukee paranemisprosessia, koska meidän solut tarvitsee kosteutta, jotta ne jakautuisi ja jotta sitä kautta se haava pystyisi paranemaan ja sitä ihoa kasvaisi jonain päivänä siihen takaisin. Ja katteen pehmeneminen, ihon omatoiminen, entsyymien kautta niin kuin itsestään tapahtuva puhdistus, niin lääkinnällinen hunaja tukee sitä ja jopa vähän tehostaa sitä. Ja sitten tietenkin kun mikrobit vähenee, niin silloin myös bakteerien kasvu vähenee ja sitä kautta haju on helpommin hallittavissa. Milloin sitten lääkinnällinen hunaja on haavassa perusteltua? No, tyypillisiä tilanteita, joissa hunaja voi olla hyvä valinta, on haavat, joissa on paksuja katteita ja ehkä muut tuotteet eivät ole lähtenyt irrottamaan niitä. Sitten pahanhajuiset, epäpuhtaat, runsaasti erittävät, mutta siinä tosiaan se, että oikeat peittosidokset pitää huomioida, koska ne alkaa ensiksi kosteutua ja erittää nestettä enemmän. Ja sitten kun mikrobikuorma on koholla, eli jos on paikallinen infektio epäilty, mutta myös tässä että se ei korvaa sitä kokonaisarvioa ja pitää niin kuin se haavan syy, verenkierto, paineenpoisto, infektion merkit, perussairaudet, kivunhoito, kaikki nämä kuuluu siihen yhteen. Tämä on vain pieni osa. Ja omasta kokemuksesta sieltä Bonnin yliopiston sairaalasta voin kertoa, että meillä eniten hunajaa käytettiin silloin, kun potilaat oli multisairaita, monisairaita ja niillä oli monta antibioottia jo menossa, heikentynyt immuunisysteemi ja ei oikeastaan enää uskaltanut kuormittaa sitä kehoa lisäantibiooteilla haavojen takia. Niin ne oli semmoisia, missä me sitten hunajaa käytettiin ja se toimi todella hyvin ja sama MRSA-potilailla tietenkin myös. Et ne oli semmoisia, missä sitten se kulki käsi kädessä sen muun hoidon kanssa. Miten lääkinnällistä hunajaa käytetään ihan niin kuin käytännössä? Se tapahtuu samalla tavalla kuin muutkin haavat, kun niitä hoitaa, eli puhdistetaan, poistetaan tarvittaessa katetta debridement avulla, että sieltä vähän saa sitä vähän niin kuin heräteltyä sitä haavaa. Sitten se lääkinnällinen hunaja tai geeli levitetään siihen haavaan tai valitaan se sidos. Sitten valitaan sopiva peittosidos, jos osaa jo arvioida, että se alkaa erittämään vähän enemmän. Kannattaa muistaa suojaa reunaihoa, varsinkin siinä alkuvaiheessa. Ja tietenkin, kuten muissakin haavahoidoissa, niin se kirjaaminen ja seuraaminen on tärkeää. Ja kysyä myös potilaalta, että onko just kipua tai kirveleekö tai miltä tuntuu. Sitten pieni tässä vielä vinkkinä vielä kerran, että kun sitä hunajaa laittaa, kun se vetää sitä eritettä, niin sidoksen vaihdot on alussa tiheämmät. Eli silloin, jos potilas tai omainen tulee hakemaan apteekista materiaaleja, niin se kannattaa aina mainita, että siihen kannattaa laskea tuplat noita sidoksia ja taitoksia imemään varsinkin alussa. Jos syntyy kirvelyä tai voimakasta kutinaa tai iho reagoi, niin silloin ja on selvä
että siinä haavassa näkyy, että se on reaktio, eikä se pieni semmoinen kihelmöinti ja pientä semmoista pistelyä, mikä kuuluu hunajahoidossa siihen alkuun, kun se fibrinolyysi alkaa ja sieltä sitä katetta lähtee poistumaan, niin kun se menee selvästi se tuntemus sen yli, niin sitten kannattaa lopettaa hunajan käyttö ja vaihtaa se valmiste. Ja sitten tuossa henkilökohtainen tärkeä aihe minun mielestä, ja siksi minä laitoin sen tuohon muistutuksena, että se vetyperoksidi rutiinihuuhteluna sitä ei kuulu enää käyttää, ja varsinkin jos käyttää lääkinnällistä hunajaa haavahoidossa, niin ne taistelee vastakkain, että jos mä vetyperoksidilla tuhoan ensiksi sen solukon ja sitten haluan hunajalla sitä boostaa, niin ne ei toimi hyvin käsi kädessä, että mieluummin sitten käyttää keittosuolaa tai vettä ja puhdistaa mekaanisesti. Kumman minä sitten valitsen, hunajasidos eli valmis laastari vai geelin? No, hunajasidoksen hyödyt on helppokäyttöinen, voi ottaa joka puolelle myös helposti mukaan. Annostus on vakio, se on usein siisti laastari, sopii pieniin haavoihin ja voi olla kustannustehokas, varsinkin pienissä alueissa, kun se annos on valmiisti määritelty, eikä ne yleensä niin eritä kuin isommat haavat. Ja vaihtoväli voi jopa olla 5 vuorokauteen asti eritteen mukaan. Ja painehoidoissa tietenkin nämä valmiit versiot on paljon käytännöllisempiä, koska jos mä levitän geelin ja käytän sitten imupainehoitoa siellä, niin sehän imee sitten sen hunajan sieltä pois. Geeli tai tuubi, no se soveltuu taas hyvin laajoille haava-alueille, epäsäännöllisille onkaloille, haastaville, missä on monia eri haavan paranemisvaiheita ja katteen vaiheita. Voi olla kuollutta, nekroosia, kuivaa ja kosteita sekaisin ja semmoiseen, niin siihen nämä tuubituotteet, geeli on parempi ja se tarvii sitten yleensä enemmän peittosidoksia eritehallintaan. Ja näissä kannattaa sitten muistuttaa myös, kun näitä tuubeja myy, että niissä on se idea, että single patient use, että tosiaan on tarkoitettu vain yhdelle potilaalle ja se käyttöaika avaamisen jälkeen on rajoittunut ja on olemassa jopa tässä nyt on nämä 3 kuukautta, 4 kuukautta ja sitten riippuen jotkut sanoo nimenomaan 90 päivää, että se vähän vaihtelee, mutta on olemassa myös sellaisia tuotteita, missä se on single use, että se on niin kuin steriili tuote, missä on se 2 viivattu yli, niin niitä sitten tykätään mielellään käyttää uudestaan, mutta sitä ei suositella. Että se kannattaa huomioida. Ja ei tässä muuta. Kiitos. Jos on kysymyksiä, niin mielellään vastaan. Jos sinne chattiin on tullut jotain, niin joo, Kyllä, tänne on tullut pari kysymystä jo ja lisää varmasti vielä tulee. Hyvä. Ensimmäinen kysymys oli, että mut pistetään nyt tämmöiseen haasteeseen, kun vaikeita sanoja lausua, mutta mitä tarkoittaa debridement? Se on se, kun kirurgisesti tai manipuloiden puhdistetaan haavaa, eli käytetään terävää lusikkaa, tai sitten on semmoinen kyretti nimellä, semmoinen terävä, pyöreä ympyrä, millä raavitaan se haavan kuollut pinta, sitä niin kuin vähän raavitaan pois. Mutta se on yleensä lääkärin hommaa. Ja sitten siinä niin kuin kotiolosuhteissa sitten sitä ei yleensä suositella ainakaan millään instrumenteilla. Joo. Sitten kysyttiin, että voiko hunajaa käyttää niin sen normaaleille haavoille, jotka aluksi saattavat vähän vuotaa verta? Voi. Totta kai. Ei ole mikään este, jos ne vähän vuotaa. Tietenkin, jos se vuotaa ihan hirveästi, niin silloin kannattaa ensiksi odottaa, että se veri vähän tyrehtyy. Jos se on semmoinen erittävä, verestävä, niin silloin hunajaa kannattaa laittaa siihen geelimuodossa ja sitten taitoksia päälle imemään. Joo, hyvä.
Kiitoksia sulle Elina ja sitten tuotepuheenvuoron pariin ja sen pitää meille sitten Camilla ja pistäkää lisää kysymyksiä chattiin, niin täällä vastaillaan. Ole hyvä Camilla. Kiitoksia Elina tuosta puheenvuorosta. Hyvä alustus näille hunajatuotteille. Eli hunaja todellakin on nyt sitten nostanut päätään viime vuosien aikana ja varsinkin kun on tätä antibioottiresistenttiä yhä enemmän. Ja Salvecticilla on tarjolla tämmöinen Natural Healing -tuoteperhe, johon kuuluu 3 eri tuotetta ja kaikki sisältävät tätä lääkinnällistä laatua olevaa hunajaa. Yhteistä niille kaikille tuotteille on se, että nämä nopeuttaa haavan paranemista, ne estää tulehduksia ja sitten ne vähentää arpimuodostuksen riskiä. Ja niin kuin Elina tuossa puheenvuorossaan jo ottikin esille, niin tämä kostea paranemisympäristö haavallehan on tänä päivänä tämmöinen niin kuin kuuma puheenaihe ja se on äärimmäisen tärkeää, että se haava ei pääse kuivumaan ja näiden meidän hunajatuotteiden avulla me pystytään takaamaan sille haavalle myöskin tämmöinen kostea paranemisympäristö. Sitten on tämä kuolleen ja vahingoittuneen kudoksen poistuminen, johon lääkinnällinen hunaja myöskin auttaa. Se myöskin stimuloi uusia verisuonia, niiden syntyä, mikä sitten taas edistää, että se haavan paraneminen nopeutuu, koska happi ja ravintoaineet menee paremmin sinne kudokseen. Ja mikä tietysti tärkeää on kanssa se, että tämä vähentää turvotusta, kipua ja punotusta ja sillä lailla niin kuin hillitsee sitä tulehdusta. Eli lääkinnällistä laatua olevalla hunajalla on hyvin paljon erilaisia niin kuin ominaisuuksia ja hyötyjä. Salvecticin Natural Healing -tuoteperheeseen kuuluu haavasidos, haavageeli ja sitten ihan uusimpana tulokkaana nyt tämän vuoden alussa on tullut apteekkeihin myyntiin rakkolaastari. Ja käydään lyhyesti läpi näitä eri tuotteita. Meillä on ensimmäisenä tässä näin haavasidos, joka on hydrogeelista valmistettu haavatyyny ja tämä on hyvin tämmöinen näppärä ja monikäyttöinen varsinkin tuohon kotihoitoon. Eli kun asiakas tulee ja on saanut vaikkapa haavan tai jonkinlaisen viillon tai ruhjeita esimerkiksi käsivarteen tai sitten on käynyt tämmöinen niin kuin keittiöpalovamma, että on polttanut vaikka sitten käsivarttaan siinä kotona ruokaa tehdessä, niin silloin tämä haavasidus on ominainen ja äärimmäisen hyvä vaihtoehto tämmöisen tavallisen laastarin sijaan. Nimittäin tavallinen laastari toki suojaa sitä viiltoa tai haavaa, mutta se ei millään lailla edistä sitä paranemista. Ja se sitten taas tämän lääkinnällistä laatua olevan haavasidoksen etuna on, että me pystytään tässä näin nopeuttamaan sitä luonnollista paranemista. Niin kuin tuossa aiemmin mainittiin, niin nämä lääkinnällistä laatua olevat hunajatuotteet, ne vähentää arpikudoksen riskiä. Ja meiltä on usein kysytty, että minkä ikäiset tätä voi käyttää tai kuka näitä tuotteita voi käyttää, niin nämä sopii kaiken ikäisille. Eli tässä ei ole minkäänlaista niin kuin ikärajaa, nämä sopii myöskin lapsille ja nämä sopii vauvaikäisille. Ja se, mikä tässä tekee ihanteellisen kotioloissa käyttää, on se, että tässä on itse kiinnittyvät reunat. Tämä on hirveän helppo laittaa itse siihen haavan päälle. Ei ole mitään tarvetta toissijaiselle sidokselle tai kiinnitykselle. Tämä on hengittävä tämä tuote ja sitten tämä hylkii myöskin vettä. Tätä voi pitää siinä haavassa 3-5 päivään, mutta tietysti tärkeää on painottaa myöskin niin kuin asiakkaalle se, että jokaisella on omalla vastuulla tarkistaa jatkuvasti säännöllisesti niin kuin sen haavan tilanne ja myöskin niin kuin sen ympäröivän kudoksen tilanne ja tarkkailla niitä mahdollisia tulehduksen merkkejä. Että ei pidä tuudittautua siihen, että mulla on 5 päivää tämä haavasidos kädessä ja sillä sipuli. Tässä on myöskin tämä lääkinnällisen hunajan etu, että tämä viilentää, jotenka tämä niin kuin rauhoittaa sitä haavaa ja sillä lailla niin kuin auttaa siinä kivun lievityksessä. Ja niin kuin Elina mainitsi, niin useimmiten nämä haavat voi alkuun erittää tosi paljon
Ja tämä haavasidus on erittäin imukykyinen. Tämä imee eritettä 7 kertaa oman painonsa verran, jolloin se tekee myöskin miellyttävää siitä, että tämä ei nyt ihan hirvittävän tiheesti siihen alkuunkaan tarvitse sitten vaihtaa, koska tämä on niin imukykyinen toi haavatyyny. Tuossa kun oli puhetta näistä lääkinnällisistä laitteista, niin kaikki nämä Salvecticin Natural Healing-tuotteet on lääkinnällisiä laitteita, eli CE-merkittyjä, eli ne on käynyt tämmöisen tarkan kliinisen prosessin ja tarkastelun läpi arviointilaitoksen kautta, ja nämä haavatuotteet kuuluu nyt sitten luokkaan 2B. Sitten meillä on tässä tuoteperheessä myöskin tämä haavageeli, jolla on samoja ominaisuuksia kuin tuolla haavasidoksella, mutta totta kai geeliä niin pystytään käyttämään paljon laajempiin alueisiin. Eli jos on esimerkiksi ensimmäisen tai toisen asteen palovammat, vähän laajemmat, niin silloin tämä geeli on erinomainen siihen tarkoitukseen. Myöskin tämä sopii kroonisiin haavoihin, esimerkiksi painehaavoihin, laskimo- ja valtimoperäisiin haavoihin ja diabeettisiin haavoihin. Ja sitten jos on kolonisoituneita akuutteja haavoja tai leikkaushaavoja, niin tätä haavageeliä voi myöskin niihin käyttää. Tässä haavageelissä on ominaista se, että tämä sisältää tämän lääkinnällistä laatua olevan hunajan lisäksi myöskin C- ja E-vitamiinia, joka tekee niin kuin siitä tuotteesta iholle entistä paremman. Ja nyt mun täytyy täältä näin luntata, kun mä oon laittanut itselleni tänne näin muistiinpanot vielä tästä geelistä, eli justiinsa tämän C- ja E-vitamiinin pohjalta. Eli C-vitamiini on olennainen kollageenin tuotannossa ja kudosten korjautumisessa. Ja sitten taas E-vitamiinilla on tulehdusta hillitseviä ominaisuuksia, mikä sitten taas auttaa tässä paranemisprosessissa. Sen lisäksi tämä tuote sisältää myöskin lanoliinia, eli lampaavillarasvaa, ja tällä lanoliinilla on tämmöinen hoitava ja suojaava vaikutus. Ja monet varmaan tietää sen, että esimerkiksi imettävillä äideillä nännit rohtuu ja kipeytyy usein, ja silloinhan suositellaan niin kuin lanoliinia käyttämään myöskin näihin nänneihin, niin tämä lanoliinilla on samanlainen vaikutus sitten myöskin tässä meidän haavageelissä. Ja se ainesosana myöskin tekee niin kuin tästä geelistä pikkasen jämäkämpää, eli tämä ei ole hirvittävän juoksevaa tämä meidän haavageeli, niin kuin geeli ehkä nimenä voisi antaa ymmärtää. Etuja tässä on myöskin se, että tämäkin sopii kaikenikäisille, ja tätä tarvii hyvin vähän sivellä iholle, eli tähän tarvitaan ainoastaan vain niin kuin hyvin ohut kerros. Tämä imeytyy helposti ja tämä on todellakin niin kuin helppo levittää. Ja tämä voidaan yhdistää kaiken tyyppisten haavasidosten kanssa, että ei tarvitse miettiä sitten, että millä sitä ihoa peittää tämän haavageelin jälkeen, vaan tämä on niin kuin hyvin monikäyttöinen tuote. Ja kuten Elina tuossa mainitsi, niin meidän tuote kestää avattuna 3 kuukautta. Ja todellakin niin 1 tuubi per henkilö, eli vain 1 hengen käyttöön aina 1 tuubi. Ja sitten jos on esimerkiksi makuuhaavoja tai tatuointeja, niin tätä geeliä voi käyttää myöskin niissä tapauksissa. Sitten tämän tuoteperheen uusimpana tulokkaana on tämä lääkinnällistä laatua olevaa hunajaa sisältävä rakkolaastari, joka on erityisesti kehitetty todella tämmöisille vaikeille, jo puhjenneille ja hitaasti paraneville tai jopa tulehtumisvaarassa oleville rakoille. Ja tämä myöskin viilentää ja rauhoittaa sitä kipeää rakkoa, lievittää sitä kipua, ja haavasidoksen tapaan tätäkin voidaan pitää 3-5 päivään vaihtamatta, jos se avoin rakko ei eritä sitten liikaa. Tässä vielä lopuksi materiaaleja, joita me ollaan tehty apteekin myynnin tueksi. Näitä löytyy runsain mitoin ja nämä löytyy Veloxilta, eli meillä löytyy infolehtistä ja halsteria, erilaisia pöytädispleitä kullekin tuotteelle erikseen. Meillä on myöskin videoita tästä hunajatuotteesta infonäytölle.
Ja sitten jos me puhutaan ihan vain rakkolaastareista, niin on olemassa oma display myöskin tälle hunajarakkolaastarille ja tämmöinen halsteri, jossa neuvotaan asiakasta sitten, että minkä tyyppinen rakkolaastari tulee valita minkäkinlaiseen vaivaan. Ja infolehtinenkin siihen löytyy. Ja sitten meillä on myöskin Kredissä paljon tämmöistä digitaalista materiaalia, jossa kerrotaan sitten rakonhoidosta ja yhtenä osana niistä löytyy sitten tämä Natural Healing rakkolaastari. Siinä mulla oli napakasti pähkinänkuoressa nämä meidän hunajatuotteet. Onko siellä jotain kysymyksiä? Kyllä täällä on kysymyksiä ja ensimmäisenä lähdetään liikenteeseen siitä, että kysytään, että onko tulossa isompaa kokoa hunajalaastariin kautta sidokseen. Me ollaan saatu tätä palautetta ja se on viety tuonne tuotekehitykseen. En osaa sanoa aikataulua, mutta olemme ottaneet tätä runsasta palautetta isommasta haavasidoksesta kyllä vastaan, se on huomioitu. Aikataulusta ei ole tietoa. Hyvä. No sitten kysyttiin, että voiko näitä käyttää leikkaushaavoihin? Voi käyttää. Mulla oli tuossa maininta yhdessä slaidissa, että leikkauksen jälkeen postoperatiivisesti voidaan käyttää hunajageeliä. Joo. Sitten kysytään, että sopiiko rakkolaastari diabeetikoille? Kyllä, meillä on useita tutkimuksia siitä. Tätä on tutkittu diabeetikoilla ja tämä ei vaikuta millään lailla verensokeriarvoihin, eli voidaan käyttää. No sitten tuli tästä mahdollisesta hunaja-allergiasta, että jos on allerginen hunajalle, niin miten se ilmenee? Elinakin voi sieltä, Hantia sanomasta. Joo, varmaan se ilmenee jokaisella henkilöllä ehkä eri lailla. Elina, osaat varmasti vastata paremmin tähän. Joo, yleensä siis ihan käytännössä sen huomaa siinä, että se haavan, kuten mä sanoin, että se yleensä se hunaja vaan vähän silleen kihelmöi tai on semmoista pistelyä, mutta sitten kun se alkaa oikeasti polttaa, sattua, haavan reunat alkaa punottaa, niin siinä selvästi näkyy reaktio. Se on yleensä aina alussa lokaali reaktio, paikallinen, mutta tietenkin se pitää huuhdella siitä sitten nopeasti pois, jos se haava olisi tarpeeksi syvä ja siitä saattaisi mahdollisesti sitä hunajaa mennä sinne verenkiertoon, niin sitten voi tulla isompiakin allergisia reaktioita, mutta yleensä ne on vain paikallisia ollut. Joo. No sitten kysyttiin tuosta, että pitääkö sitä haavaa huuhdella hunajavoiteen levityskertojen välillä vai voiko lisätä niin kuin edellisen kerroksen päälle uuden kerroksen? Suositus on huuhdella se keittosuolalla. Eli mä en lähtisi sitä joka kerran esim. Desinfiointiaineella puhdistamaan, koska sitten se vähän rikkoo sitä hunajan omaa puhdistavaa desinfioivaa vaikutusta, mutta keittosuolalla kunnon puhdistus, jotta myös se irronnut kate, mikä sitten ei pääse siitä haava-alueelta poistumaan, varsinkaan jos siinä on ihan niin kuin sidos päällä, niin silloin se vähän niin kuin paakkautuu siihen kiinni, niin se kannattaa ehdottomasti pestä, huuhdella pois ennen uuden laittoa. Joo. No sitten kysytään, että kiinnittyykö laastari hyvin uudelleen, jos sinne välillä vähän kurkkaa alle? No sitä ei niin hyvin kuin ensimmäisellä kerralla. Se on tarkoitus, että sinne ei kurkita välttämättä, mutta se riippuu ihan siitä omasta ihostakin ja tietysti, että kuinka paljon siinä on vaikka ihokarvoja. Suositus on, että kun sinne kurkkaa, niin se tulisi vaihtaa uuteen. Joo, mä
Saanko mäkin sanoa tuohon? Saat. Mä tiedän ne kurkkaushaavasidokset, missä on semmoinen silikonireuna, jotta sinne voi just esim. Sairaalassa kierron aikana lääkäri kurkata alle ja laittaa takaisin, niin se on eri. Se, mitä mä nyt ainakin noista testasin, niin ne ei ole tarkoitettu siihen, että se on vähän sama kuin sen hydrokoloidi, sen vanhanaikaisen semmoisen rakkolaastarin, kun sen avaa, niin ei se enää tartu siihen kiinni. Varsinkin kun sit siinä laastarissa on sitä rasvaa, niin ne ei toimi kurkkaamiseen. Et jos epäilee, että sitä pitää tarkkailla, niin silloin ehdottomasti geeli ja sitten taitos siihen päälle. Ja niissä taitoksissa mä suosittelisin semmoisia, missä on ohut silikoniverkko, tai joku muovinen, niitä valmistajia on niin monta, joku verkko, että jos mä laitan geelin ja sitten ihan vaan steriilin puhtaan taitoksen, niin se saattaa imassa sitä niin paljon siitä haavasta pois, että jos siinä on semmoinen pieni ohut muovitettu taitos, niin silloin niitä voi kurkkia ja katsoa ja sitten vaan vaihtaa sen taitoksen. Kyllä. Sitten otetaan tälle erää, ennen kuin mennään seuraavaan aiheeseen, niin yksi kysymys vielä, että miksi tuubi on vain niin kuin aina per henkilö, jos kuitenkin puhtain käsin sitä ainetta sieltä levitetään? Mä voin tuohon sairaalakokemuksesta vastata tietenkin koto-olosuhteissa. Se on eri juttu, mutta sairaalaolosuhteissa, kun ikinä ei voi varmistaa, että jos on vain yksi ihminen, joka sitä tuubia käsittelee ja joka käsittelee sitä aina saman standardin mukaan, niin silloin sen voi ehkä taata, että se pysyy puhtaana. Mutta kokemus kertoo 20 vuoden aikana sairaanhoitajana ja osastolla paljon olleena, että se tosi harvoin toteutuu, että sitä tuubia jokainen käyttää yhtä steriilissä olosuhteissa tai puhtaissa olosuhteissa ja sillä minimoidaan vaan se riski, että ei vahingossa viedä potilaalta A potilaalle B tai asiakkaalta A asiakkaalle B jotain bakteereita, jotka sille ei kuulu. Toinen juttu on tietenkin, jos kotona sitä on pieniin haavoihin, lapset satuttaa itseensä ja siinä haluaa sitä geeliä käyttää, niin mä en usko, että siinä kotona omassa bioflorassa se ei ole niin vaarallista. Hyvä, kiitos ja mennään ohjelmassa eteenpäin ja Elina saa jatkaa. Eli seuraavaksi puhutaan kuivan ja herkän ihon haasteista, niin ole hyvä Elina. Kiitos. Joo, kuivan ja herkän ihon haasteet tälle maahanmuuttajana Suomeen. Olen oppinut tuntemaan kuivan ja herkän ihon haasteet itsekin ja ympäristössä paljon nähnyt. Luulen, että jokainen jollain tavalla voi samaistua tai ystäväpiirissä, lähipiirissä, potilaissa. Eli kuiva ja herkkä iho, miten se oireilee? Hetkinen, katsotaanpas, täällä ei lähde käyntiin. Tuolta ehkä. Joo. Eli kuiva ja herkkä iho kutisee, hilseilee ja mistä se johtuu? Kun iho kuivuu, pintasolut kuivuu ja kuivuvat pintasolut, ne alkaa hilseilemään, ne tippuu ihon pinnasta pois. Ja sitä kautta hermopäätteet herkistyy, koska tietenkin ne on sitten alttiimmat ulkoärsykkeille ja se voi ihan aiheuttaa kutinaa, se voi aiheuttaa kipua jopa joillain ihmisillä ja punotusta. Ja sitten jos siihen lisää vielä liian voimakkaat saippuat tai kuuman veden kosteuttamattomuuden, niin ne voi tietenkin sitten, eli huono hoito voi pahentaa sitä tilannetta sitten vielä. Mikä sitten horjuttaa meidän ihon tasapainoa, kun se on kumminkin meidän suurin elin, joka suojaa meitä koko päivän, niin mikä horjuttaa sitä, että siitä tulee herkkä? Eli ihon kuivuminen johtuu selkeästi tai syntyy siitä, kun ulkoisesti ja sisäisesti ei pidetä siitä huolta. Se ei riitä, että vain yhtä hoitaa. Aloitetaan tuosta ulkoisista tekijöistä, mitä on ulkoiset tekijät, ja siinä on ympäristö.
tarkoittaa se, missä me vietämme aikaa, missä me olemme. Et se ei ole vain ulkona, vaan se voi olla myös sisällä, se sisäilma toimistossa tai kotona, jos on tosi kuiva sisäilma, niin se voi jo altistaa niin kuin kuivalle, herkälle iholle ja viedä siitä kosteutta. Ja sitten siihen just noin äsken mainitut liian voimakas tai kuuma pesu, niin se poistaa luonnollisesti öljyjä, vääränlaiset kosmetiikkatuotteet, siis itselleen vääränlaiset. Jos on paljon hajusteita tai voimakkaita kemikaaleja, niin ne tietenkin vaikuttaa myös. Ja sitten riippuen ammattikunnasta ja työkuvioista, niin usein toistuvat käsienpesut ja desinfioinnit, varsinkin alkoholipitoisilla desinfiointiaineilla, niin ne kuivattaa ihoa tietenkin myös. Sisäiset tekijät, se on sitten se, miten me kohdellaan meidän kehoa päivittäisessä elämässä, eli elämäntavat, riittämätön nesteytys, hyvien rasvojen puute, vitamiinien ja ravintoaineiden ja hivenaineiden puute. Ikääntyminen vaikuttaa jo ihan, että mitä enemmän ikää tulee, sitä kuivemmaksi se iho muuttuu, öljy vähenee, öljyn pitoisuus vähenee ihossa. Hormonitasapaino vaikuttaa ja lääkkeet, ja lääkkeissä ehkä tunnetuimmat on noin verenpaine- ja nesteenpoistolääkkeet. Et kun ne huuhtoo sitä nestettä kehosta, niin silloin iho kuivuu. Ja sitten kun iho ei saa riittävästi kosteutta ja se kuivuu, ja ravintoaineita ja sen niin kun ei saa tarpeeksi ravintoaineita, niin sen suojakerros ohenee ja se menettää kosteutta entistä nopeammin. Eli silloin se alkaa oireilemaan ja alkaa kutisemaan, hilseilemään, punottamaan, ärsyyntyy. Ja sitten kun se itse asiassa ihan tuohon halkeiluun menee, niin silloinhan se suojamuuri on jo vähän niin kuin rikki. Ja kun siinä on särö tai reikiä niin kutsutusti, niin erilaiset bakteerit pääsee siitä vielä läpi. Sitten siitä alkaa semmoinen spiraali, mitä ei ehkä edes niin tiedosta, että se menee sitten suht syvälle. Ja sitten kun tämä tapahtuu, niin se toipumisaika riippuu siitä kuivumisen vakavuudesta. Eli kun meidän iho uusiutuu, niin jos on lievä kuivuus, niin sen voi ehkä korjata suht hyvin muutamassa päivässä, kun juo riittävästi ja ehkä muuttaa ulkoiset ärsykkeet pois, eri pesuaine, eri voiteet, tai kiinnittää ulkoisiin ärsykkeihin vähän enemmän huomiota. Mutta sitten tuossa tokassa vaiheessa, kun meillä on jo enemmän se kutiseva ja se hilseilevä iho, niin silloin se sarveiskerros on vaurioitunut ja se on vähän niin kuin se meidän suojamuuri. Ja kun se on vaurioitunut, niin sitten se kestää jo pidempään. Eli sitten se voi kestää 1-2 viikkoa tai jopa enemmän, koska se sarveiskerros, joka koostuu niin kuin proteiineista ja lipideistä, eli rasvasta, niin se uusiutuu 14 päivän välein. Niin siinä kestää jo. Ja sitten jos me mennään siitä vielä pidemmälle, eli meillä on ihan jo halkeilevaa ihoa tulehtunut täällä esim. Käsissä hyvin tyypillistä tai taipeissa, niin siinä menee sitten kuukausia ja se vaatii myös johdonmukaista hoitoa, koska se meidän ihon uusiutumisprosessi kestää 28 päivää. Ja kun riippuu ihonvauriosta, niin ne eri tasothan sieltä hitaasti paranee. Se kannattaa huomioida ja se kannattaa myös asiakaskontakteissa kertoa, että kun ne tulee ja hakee niitä hoitotuotteita, että se johdonmukaisuus ja että sitten pitää kärsivällisyys, siihen tarvitaan kärsivällisyyttä, että malttaa ne 28 päivää ainakin katsoa, että miten se tuote vaikuttaa. Sitten sisäinen hoito, siinä se on tietenkin yhtä tärkeää kuin se ulkoinen hoito, että nesteytetään sisältä riittävästi hyviä rasvoja oikeassa suhteessa, vitamiinit ja antioksidantit, monipuolinen ravinto, eli vaikka me käytettäisiin kuinka hyviä laadukkaita voiteita, jos tämä ei ole kunnossa, niin silloin ne kalliit voiteetkaan ei pysty pelastamaan sitä ihoa. Hyvistä rasvoista lyhyesti, eli tässä omega-3 mainittu, mielellään lisäisin tähän vielä sen nykypäivänä onneksi myös pinnalle noussut omega-7, eli se myös limakalvoille ja nykyään löytyy suun kautta omega-7 silmien kostutukseen, niin äärimmäisen tärkeä, että rasva
että keho saa rasvaa, jotta ne solut pysyvät kimmosina ja sitä kautta suojaavat paremmin. Sitten vitamiinit ja antioksidantit. Äsken jo Camilla hyvin mainitsi tuolta, mitä mitä C-vitamiini ja E-vitamiini tekevät. Niin nämä kaikki on semmoisia, joita kannattaisi säännöllisesti vähän tarkkailla, että tuleeko niitä otettua ja tuleeko riittävästi niitä. Erilaisista ravintoaineista, hedelmistä, vihanneksista, pähkinöistä löytyy sitten näitä. Siellä lopussa tulee liitteet, niin jos haluaa vähän tarkemmin tietää, niin sieltä voi sitten lueskella. Ja sitten tuohon ulkoiseen hoitoon vielä arjen kuormitustekijöitä, joita kannattaa vähän tarkemmin pitää silmällä. No toi vesihän oli jo monta kertaa mainittu, mutta kloorivesi, esimerkiksi jos tykkää uida, niin silloin pitää huolta ihosta, koska kloori kuivattaa ihoa, se pitää huuhdella nopeasti pois ja sen jälkeen kannattaa hyvin hoitaa iho. Sitten UV-altistus, se UV-altistus voi kuivattaa ihoa. Ja sitten nuo alkoholia sisältävät kasvovedet ja liian kovat tiheät kuorinnat, niin nekin voi aiheuttaa ongelmia. Ja tuohon kuivattamiseen voisi vielä laittaa, että esimerkiksi alkoholi myös sisäisesti nautittuna niin kuivattaa ihoa aika rutkasti. Jotta ihon ulkoinen hoito, niin kuin se perusta, sen pohja olisi hyvä, niin siinä kannattaa aina huomioida, että kohdellaan meidän kehoa hellästi. Hellä puhdistus, hellällä pesuaineella ei tarvitse olla mitään vahvoja hajusteita, tuoksuja ja monta eri vaikuttavaa ainetta. Mitä simppelimpi, sitä ehkä parempi siinä vaiheessa, kun se iho on jo herkkä. Pesu mielellään haalealla vedellä ja lyhyitä pesuhetkiä eikä liian pitkää. Ja sitten kun nousee sieltä suihkusta ja iho on vielä kostea, niin et heti siihen laittaa jo sen kosteuttavan aineen niin, että se vesi ja kosteus, että sen saa vähän niin kuin lukittua sinne kehoon. Että se on semmoinen vinkki, mikä kannattaa asiakkaille sanoa. Ja sitten tosiaan valitsee pesutuotteet itselleen sopivasti, mitä vähemmän aggressiivisempi, niin sitä parempi iholle. Ja hoitotuotteita löytyy nykyään joka lähtöön. Siellä kannattaa sitten tarkkaan kuulostella, mitä asiakas kertoo ja mitä haluaa. Ja sitten myös todella viitata siihen, että kun se iho tarvitsee 28 päivää uusiutumiseen, niin kannattaa kärsivällisesti yksi tuote ensiksi testata ja katsoa, miten se reagoi, eikä vaihdella heti, kun huomaa, että tämä ei auta, niin 2 päivää myöhemmin ostaa seuraavan ja kokeilee jotain muuta. Se vaatii vähän kärsivällisyyttä. Ja sitten toinen tärkeä pointti on suojaus säältä ja UV:ltä. Jostain syystä ainakin minä tälleen äitinä olen hirveän hyvä rasvaamaan mun lapsen naamaa talvella tai myös kesällä. No, aurinkovoiteilla se nyt onneksi onnistuu nykyään itseltänikin, mutta me ollaan hyviä suojaamaan toisia, mutta pitää muistaa aina suojata pakkaselta kasvoja ja ihan erikseen sitten huulet myös, nekin kuivuu ja sama on aurinkosuoja myös huulille, että se on tärkeä. Ja sitten jos haluaa vähän lisähoitoa, niin totta kai voi ottaa ihan naamioita tai jos tykkää käydä kosmetologilla, niin siellä suositellaan kvartaaleittain, eli aina kun vuoden aika vähän niin kuin vaihtuu, niin silloin voi mennä syväkosteuttaviin hoitoihin ja auttaa sitä ihoa sitten sen ajan yli, kun siinäkin iho reagoi ja muuttuu. Ja sitten löytyy punavalot ja ledimaskit, joista saattaa saada mahdollisen tuen vielä punotukseen tai ärsytyksiin. Nyt on paljon ollut tutkimuksia just erilaisten ihosairauksien tai oireiden hoitoon. Punavaloja on huomattu, että se saattaa auttaa. Että se on tietenkin aina yksilöllistä. Eli jos kärsit kuivasta, kutisevasta tai herkkyyteen taipuvasta ihosta, niin sitä kannattaa tukea sisältä että ulkoa antamalla sille tarvittavat ravintoaineet ja kosteutuksen oikeilla tuotteilla. Kiitos. Hyvä, kiitos Elinalle. Ja katsotaan vielä, päivitetään. Ei
ole tullut nyt tällä hetkellä vielä kysymyksiä, mutta niitä voi laittaa tonne sitten vielä seuraavan tuotepuheenvuoron aikana tulemaan. Ja tosiaan illan viimeinen puheenvuoro lähtee tästä ja meille tulee puhumaan Maiju Korpinen Orklalta, niin tervetuloa Maiju. Mukavaa iltaa munkin puolesta. Mennään jo aika pitkälle tätä iltaa. Mä oon siis Maiju Korpinen Orklalta ja muutama sana meidän BioOil-brändistä sekä tuotteista, ihonhoitoöljystä, body lotionista tähän kuivan ja herkän ihon haasteiden perään. Kiitos Elinalle tosi hyvästä puheenvuorosta. Tuli ihan henkilökohtaisestikin tarpeeseen hyvää asiaa. Vähän taustaa, en lähde nyt näitä lukemaan, voitte siitä katsastaa läpi, mutta tosiaan BioOil toivottavasti jollain tasolla tuttu brändi teille monille ja ihan mielenkiintoinen pitkä historia jo brändillä ja tuotteilla. Tosissaan ensi vuonnahan meillä on 40-vuotisjuhla tulossa, niin sitä pitää lähteä tässä myös suunnittelemaan. Ehkä nostetaan sitä jotenkin markkinoinnissa myös esille sitten. Se nähdään pian, mutta tosiaan alkuperäinen tuote on tullut siis markkinoille 87 ja sen koostumukseen ei ole juurikaan mitään isoja päivityksiä sittemmin tehty, mutta rinnalle on tuotu sitten uutta vähän sen jälkeen. Ja tosiaan tuotekehitys edelleen kunnianhimoista ja uutta siellä pohditaan, vaikka ydintuote ennallaan. BioOil-tuotteet tulevat siis edelleen Etelä-Afrikasta, jossa ne valmistetaan. Ja alun perin lanseerattu maailmalle tuossa vuosituhannen vaihteessa, Suomessa 10 vuotta myöhemmin. Brändi ja ihonhoitoöljyhän tunnetaan ehkä erityisesti tässä arpien ja raskausarpien hoidon yhteydessä. Veikkaan, että monilla yleisössä on ne mielikuvat just siellä tuosta meidän tuotteesta, mutta näähän sopii tosiaan muutenkin ihonhoitoon ja erityisesti kuivalle iholle ja tämmöisten myös sit vähän täsmäongelmien hoitoon. Käydään kohta vähän tarkemmin läpi meidän tuotevalikoimaa. Mutta tosiaan kaikki tuotekehitys BioOililla niin perustuu erityisesti tähän öljyyn keskeisenä ainesosana kaikissa tuotteissa. Ja nykyään meillä Suomessa valikoimissa tämän alkuperäisen ihonhoitoöljyn lisäksi sitten tuo 100% luonnon ainesosilla valmistettu versio sekä viime vuonna apteekeissa lanseerattu uusi body lotion, erikoisvartalovoide. Jes, tässä vielä tosiaan koosteena meidän BioOil apteekkivalikoima. Ja tosissaan tuosta perusihonhoitoöljystä löytyy 2 eri pakkauskokoa, joista sitten 60 millinen on myös PT-kaupan puolella saatavilla. Mutta että kaikki muut tuotteet, 3 muuta vaihtoehtoa, niin ovat ainoastaan apteekkikanavassa ja tosissaan erikoistuotteita sinne. No mitä BioOil sitten tuo kategoriaan, vartalon ja ihonhoitoon, niin tämmöiset kliinisesti todistetut erittäin öljypitoiset koostumukset löytyy kaikissa tuotteissa siis vartalovoiteisiin ja ihoöljyihin. Erikoistuotteista kyse, laadukkaita ihonhoidon tuotteita, jotka tuo selkeästi myös lisäarvoa vähän kategoriaan, erilaisia ja erottuvia tuotteita, mikä näkyy tietenkin myös kategorian kasvuna kuluttajien ostopäätösten myötä. Mutta ennen kaikkea siis kuivaa ja herkkää ihoa ymmärtävät ja sen hoitoon erikoistuneet tuotteet löytyy meiltä. Mennään sitten tarkemmin tuotteisiin. Ensin ihonhoitoöljyt. Tuossa pullo lähikuvassa ehkä tuttu näkymä. Tosiaan 2 eri ihonhoitoöljyä löytyy, sopivat moneen käyttötarkoitukseen. Jos jotain haluaisin teidän tänään tästä muistavan, niin tosiaan tärkeimmät nämä 2, eli tämä arpien hoitokäyttö, ehkä tuttu useimmille, sekä olemassa olevien että uusien arpien ja raskausarpien häivyttäminen. Mutta sitten tosiaan toinen tärkeä tämä ihon sävymuutosten vähentäminen tai niiden näkymisen väheneminen. Eli BioOil auttaa tasoittamaan ihon sävyä, voi auttaa myös vähentämään pigmenttiläiskien näkyvyyttä, kosteuttaa ihoa. Ja sitten tämmöinen mielenkiintoinen käyttö voi olla myös kasvoöljyksi, esimerkiksi yötä vasten. Kollegan vinkistä olen itsekin alkanut käyttää tässä nyt välillä niin
on aamulla aika mukavan kosteutettu ja kimmoisa iho. Ehkä pidempi tukka kannattaa sitoa silloin niin ei mene sitten ihan öljyiseksi sitten yön aikana. Tosiaan lisäksi BioOil ihonhoitoöljy auttaa parantamaan kasvojen, vartalon, ikääntyvän ihon ulkonäköä siis, ja auttaa vähentämään kosteuden menetystä sekä parantamaan kuivuneen ihon ulkonäköä. Sitten on laajemmin kaikkea, mihin sitä voi kokeilla ihan turvallisesti ja rohkeasti. No niin, hyppäs vahingossa. Elikkä esimerkiksi hierontaöljyksi, kylpyöljyksi, kynsinauhoille, hiuslatvoille. Ja ihan viimeiseksi tässä on äskettäin puhuttu just tästä auringonoton yhteydessä tai jälkeen käytettävyydestä. Eli varsinaisia After Sun-tuotteitahan nämä ei ole, eikä me olla siitä niitä positioitukaan. Mutta meillä on kaikissa tuotteissa tämmöisiä hyödyllisiä ainesosia, jotka on kuitenkin auringolle altistuneille ihollekin hyödyllisiä. Tärkeimpänä sieltä tuo E-vitamiini antioksidanttina auttaa vähentämään myös UV-säteilyn vaurioittamien solujen määrää, tukee kosteuden säilymistä ihossa. Ja sitten tämä kehäkukkauute tunnetaan rauhoittavista, uudistavista ominaisuuksistaan. Eli käytetään yleisesti herkälle ja vaurioituneille tai sitten just auringolle altistuneille iholle. Tällaisia. Vielä tosiaan tuotepakkauskuvat siinä myöskin valkoisessa neliskulmaisessa pahvipakkauksessahan ne myydään pullot. Ja tosiaan kliinisesti testattu arpia häivyttävä sekä ihon sävymuutoksia vähentävä öljy. Tuossa vielä nuo tärkeimmät ainesosat, eli toi tuotteen koostumusta ohentava Buxellin oil ja sitten nämä vitamiinit, A- ja E-vitamiinit ja laadukas kasviöljyjen koostumus. Semmoinen hieman laventelinen tuoksu tulee myös tuohon perusihonhoitoöljyyn näistä. Ja tosiaan parhaan tuloksen saa tuossa arpien hoitokäytössä tämmöisellä täsmähoidolla 2 kertaa päivässä suoraan ongelmakohtaan. Öljy sopii sekä kasvoille että vartalolle ja tosiaan nämä muutama pakkauskoko löytyy. Täysin samat käyttöaiheet tosiaan tuolla luonnon ainesosilla valmistetulla, mistä löytyy sitten tämä pienempi 25 millin pakkaus. Siinä ei ole mitään lisättyjä hajusteita, niin se voi olla miellyttävämpi just esimerkiksi kasvojen iholle käytettäväksi. Hyvä. Sitten erillisenä tuotteena tämä meidän viime vuoden uutuus, eli Body Lotion, erikoisvartalovoide. Erittäin öljypitoinen ja tehokas vartalovoide, jossa on kuitenkin sit erityisen kevyt ja helposti imeytyvä koostumus. Tämä sopii siis sekä vartalolle että esimerkiksi käsille. Käsivoiteena käytettäessä tuo nopea imeytyminen on plussaa. Ollaan puhuttu paljon vaikka työpaikoilla tai vaikka teilläkin apteekissa, sairaaloissa, missä liet työskennellessä, missä pestään paljon käsiä, niin oikein hyvä vaihtoehto siihen. Tosi riittoisa tuo koostumus, pieni annos, kämmenelle annostellessa riittää ja levittyy hyvin. Tuoksuttomuus tuntuu olevan tosi tärkeää tänä päivänä, toteutuu myös tässä tuotteessa. Ja sitten tuo ravistettavuus on tärkeä muistaa ja korostaa tässä öljyvesikoostumuksessa. Ja tosiaan tämä on ainoastaan apteekista löytyvä tuote meille. Tässä vielä vähän kuvahavainnollistusta tästä öljypitoisuudesta, eli on tosiaan ihan omassa luokassaan perusvartalovoiteisiin verrattuna. Koostumus on myös tosi erilainen tai aika erilainen kuin perus tämmöisessä vartalovoiteessa tai perusvoiteessa, eli ei ole semmoinen rasvamainen tai kovin kiinteä, vaan pikemminkin semmoinen maitomainen, aika öljyinen ja jopa juokseva. Eli ekoja kertoja kun käyttää, niin kannattaa jopa vähän varovasti sieltä annostella, niin ei hulahda ihan käsille. Mutta sitten kun siihen tottuu, niin on kyllä tosi kiva käyttää. Pieni animaatio toivottavasti toistuu sinne linjoille myöskin, mutta tosissaan pieni shakeaus riittää tuohon ravistettavuuteen tässä emulsiokoostumuksessa. Vähän pikkupränttiä siellä, mutta voitte tutustua vielä jälkikäteen. Me olen pari kertaa tosiaan tutkittu tai haettu vähän käyttäjäkokemuksia, kun oli just vähän erilainen, uudenlainen tuote kyseessä, niin pari kertaa viime vuonna viimeksi tuossa farmasian päivillä kävijöitä
tai testikävijöitä haeskeltu ja sitten kyselty vähän kokemuksia. Ja tosi positiivista palautettahan ollaan saatu, eli valtaosa, 3/4 oli sit erittäin tyytyväisiä, jopa kolmannes antoi tuon 5/5 arvosanan. Ja just näitä, mitä tässä äsken mainitsinkin, niin arvostetaan, eli just tätä nopeasti imeytyvyyttä, ei tahmaa, just voit pukea heti vaatteet päälle tai ei ole niin kuin jää mikään inhottava rasvainen olo yötä vasten tai jos koko kropan sillä voitelee. Ja tosissaan kosteuttaa hyvin kuivaa, herkkää ihoa, tosi miellyttävä koostumus käytössä ja näin edespäin. Tuoksuttomuus myös siellä toki nousi. Jes. Vielä pieni kooste tästä meidän tuotevalikoimasta. Eli ihonhoitoöljyt, 2 eri varianttia, ikään kuin löytyy tuo perinteinen ja sitten tämä luonnon ainesosista valmistettu. Nämä on tällaisia täsmätuotteita, enemmän just se arpien hoitoon, ihon sävyn epätasaisuuksien hoitoon, just pari kertaa päivässä muutaman kuukauden ajan täsmätuotteena. Toki voi myös siis jatkuvassa käytössä, mutta tämmöiseen tiettyyn ihon-ongelmaan. Ja sitten taas body lotion selkeästi erilainen tuote, eli päivittäiseen käyttöön kuivalle, herkälle iholle sekä vartalolle että käsille. Ja ei tarvii, eikä siis ole mikään arpien hoitoon tai muuhun tämä tuote tarkoitettu, vaikka onkin bio-oilin tuote. Eli hyvä muistaa, meidän uusin tuote eroaa kuitenkin merkittävästi näistä aiemmista ihoöljyistä. Käyttöohjeet tosissaan näissä ihonhoitoöljyissä sinne suoraan iholle, erityisesti sinne arpien kohdille. Ei kuitenkaan tietenkään avoimiin haavoihin, unohdin sen mainita tuossa aiemmilla sivulla, mutta se nyt lienee teille selvää, eli ehjälle iholle kuitenkin. Ja tosissaan tuo 100% luonnon ainesosilla valmistettu sitten ei ilman lisättyjä hajusteita vieläpä. Ja tosissaan body lotionissa sitten vielä tärkeää toi ravistettavuus ja semmoinen maltillinen annostelu. Niin näillä tiedoilla toivottavasti saitte tästä lisätietoa meidän bio-oilista ja tuotevalikoimasta. Camilla taisi jo Kuvapankin osoitteen tuossa jakaakin aiemmin, mutta kertauksena vielä. Ja tosiaan mä olin illan viimeinen esiintyjä ja meidän Orklan viimeinen edustaja, niin kiitos vielä omasta puolestani ja meidän kaikkien puolesta tosiaan. Ja jos on jotain spesifejä kysymyksiä, mitä me ei nyt tässä tai jos tulee vielä mieleen, niin voi tosiaan laittaa suoraan tuonne meidän asiakaspalveluosoitteeseenkin, niin ehditään sitten ihan ajan kanssakin vaikka vastailla vielä, niin ne kyllä ihan henkilökohtaisesti aina tutkimme. Kiitos meiltä. Hyvä, kiitoksia Maiju, mutta ei päästä sua ihan vielä pois. Tänne on tullut kysymys ja lisääkin voi laittaa. Täytyy sanoa, että oli kyllä mielenkiintoinen tämä, en ainakaan itse tiennyt, että on tämmöinen monikäyttööljy esimerkiksi hiuksiin, niin tuli kyllä paljon uutta tietoa tästä ja varmaan itse kullakin talven jälkeen iho huutaa kuivuutta, niin saisi sitten helpotusta vähän niihin ongelmiin, mutta kysymyksenä oli, että onko tässä allergisoivia ainesosia, tai siis näissä, onko allergisoivia ainesosia, kehäkukkaa tai muuta sellaista? Joo, eli mä juttelin itse asiassa meidän regulatori vastaavan kanssa tuossa viikolla, eli tuossa perusihonhoitoöljyssä on tietenkin, mulla on tässä ihan jakaa tämmöinen listakin jopa, mutta hän huomautti, että siis tavallaan mille tahansa ainesosallehan toki voi allergisoida, mutta tuossa on toki enemmän kuin on ihan noita justiin noi kasviöljyt ja ihan sit hajusteet tuossa meidän perusihonhoitoöljyssä, mutta tosiaan tämä 100-pinnainen luonnon ainesosilla valmistettu tuote, niin tämä ei sisällä mitään tällaisia varsinaisia allergeeneja, jotka pitäisi erityisesti tai ihan kosmetiikka-asetuksen mukaan mainita ainesosoluettelossa. Niin siinä ei niitä ole, että sit jos on tämmöinen herkempi tapaus, niin se voisi olla sitten parempi vaihtoehto. Joo. Sitten kysytään, niin anteeksi sano vaan. Joo, jos se riittää vastauksena, niin joo. Kyllä, sitten kysytään, että onko bio-oilissa tai sisältääkö bio-oil ihohuokoisia tukkivia ainesosia? Hyvä kysymys. No siis ei pitäisi kyllä olla mitään sellaista, mutta
mä en ole ihan näin niin koostumus, niin kuin, että jos on joku tietty aine mielessä, niin voidaan vielä palata siihen, mutta ei ole siis mitään semmoista, mikä nyt erityisemmin tällaiseksi tulkittaisiin. Niin. Joo, mutta tosiaanhan tuonne apteekin.asiakaspalvelu@orkla.fi voi myös laittaa niitä kysymyksiä ja sieltä saa sitten vielä tarkempaa tuotetietoutta. Mutta tällä hetkellä ei ole enempää kysymyksiä ja ollaan itse asiassa ihan muutaman minuutin yliajalla, niin minä kanssa kiitän Orklaa. Kiitos tästä illasta, että järjestitte tämän ja apteekkilaiset pääsivät kuulemaan sitten ihon hyvinvoinnista ja hunajasta haavan hoidossa. Ja kiitos tietysti myös kaikille sinne katsojille. Ja muistutan, että tästä tulee tosiaan se tallenne, että jos kaikki sieltä teidän apteekeista eivät tätä päässeet katsomaan, niin voivat sitten mennä sitä tallennetta tutkailemaan. Ja teille tulee myös palautekysely tästä ja toivotaan, että voitte sitten siihen vastata, niin voidaan sitten jatkossakin kehittää näitä meidän koulutuksia. Mutta pidemmittä puheitta, niin ihanaa kevään jatkoa kaikille ja muistakaa käydä katsomassa Pharmacan koulutuskalenterista, että mitä muita koulutuksia sinne on apteekeille tarjolla, niin on sitten keväälle muutakin katsottavaa vielä. Mutta kiitos kaikille Orklalle ja katsojille ja mukavaa illan jatkoa.